Jääkiekkoilijoiden varusteet on meidän työasu, mikä me puetaan päälle käytännössä joka päivä. Hyvät varusteet antaa meille suojaa ja mahdollisuuden suoriutua mahdollisimman hyvin kaukalossa. Mun uran aikana varusteet on muuttunut aika paljon, että ehkä ensimmäisenä tulee mieleen, niin varusteet on aika paljon kevyempiä kuin aikaisemmin silloin, kun mä aloitin. Ja varmasti suojaavuus on parantunut, että niitä kuitenkin pyritään kehittämään koko ajan lisää, että ne olisi ehkä vähän köykäisempiä ja sitten suojaavampia. Mutta tietysti mallit on aika samat, että minkään suojan malli ei ole hirveästi muuttunut, mutta ehkä ne materiaalit on sitten kehittynyt ja mennyt suojaavampaan ja kevyempään suuntaan. Jos puhutaan ihan pelkistä näistä niin kuin lähinnä suojaavista varusteista, niin kunhan ne on semmoiset, mitkä itsellä tuntuu hyvältä päällä ja tarpeeksi suojaa sitten tuolla kaukalossa, reeneissä ja peleissä, niin lähinnä kunhan ne on mukavat käyttää ja suojaa tarpeeksi hyvin. Mulla on pisimpää ollut varusteista varmaan tällä hetkellä polvisuojat. Et ne on semmoista, mitkä aika hyvin pysyy kyllä kunnossa ja sit niitä pystyy vähän korjailemaan tarvittaessa. Mutta ehkä polvisuojat semmoiset, mitkä on pitkäikäisimmät itsellä. Jos tarvii jotain yleensä varusteille tehdä, niin yleensä pyrin tekemään itse. Itse jos niitä tarvii vähän pienennellä tai tuunailla, niin yleensä itse teen ne muutokset.